Vauhti selkä. Kysin toisen pituin. Oi! Huhu. Sä oot muuten vielä. Mika saa. Jingi on siellä. Nice. Joo. Nice. Let's go. Te ei heitetä. Vika on portaissa. Puskee. Nice. Vittu, tuli pukeva päänsä. Pääsärky. Joo, vittu aivan hirveä päivä. Liikennettä maanantain. Liikennettä turvataan. Hirveä päästä. Kiva. Tarkoittava määrä on täytyy tehdä duunia. Located the biohazard container. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. The location has been compromised. You will be detected if you remain in this area. Op 4, last stop standing. Näki knikke. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You've been spotted. Mä itse asiassa tiedä. Siellä. Ei ollut se. Eli nyt yksi jäljellä. Yksi on maassa. Se ei pääse kiertää, kun se on tullut yhdessä vitu ylä. Siellä just checkin.